Moikka kaikille! Tervetuloa uuden videoon. Mun nimeni on Oli ja tällä kanavalla mä puhun matkustamisesta, vieraiden kielten opiskelemisesta ja mun elämästäni Suomessa. Tällä videolla mä haluaisin puhua vain suomea ja ensinnäkin haluan kertoa vähän minusta. Olen 27 vuotta vanha. Ja olen kotoisin Pietarista, Venäjältä. Ja nyt mä asun Helsingissä. Olen asunut täällä jo noin 3 kuukautta. Mä muutuin Suomeen elokuussa tänä vuonna mun mieheni kanssa. Olen opiskellut suomea jo noin 2 vuotta. Ja kun mä asuin Pietarissa, mä opiskelen suomea opettajan kanssa. Hän on kääntäjä ja hän puhui mun kanssa suomea koko ajan. Mä tykkään vieraiden kielten opiskelemisesta ja matkustamisesta todella paljon. Mun äidinkieli on venäjä ja myös mä puhun englantia sujuvasti. Puhun suomea keskitasolla ja osaan vähän ruotsia. Olen alkanut opiskella ruotsia viime aikoina. Tulevaisuudessa mä haluaisin oppia myös japania ja italia, koska mä pidän näistä maista tosi paljon. Voin sanoa, että vieraiden kielten opiskeleminen on mun harrastus. Ensimmäinen kerta olin Suomessa 2 vuotta sitten turistina, mutta nopeasti mä ymmärsin, että mä haluaisin asua täällä. Venäjällä mä työskentelin juristina, mutta mä ymmärsin, että se ei ole ammatti, mitä mä haluan tehdä. Ja nyt Suomessa mä haluan opiskella uudelleen ja tulla suunnittelijaksi. Mä tykkään asua Suomessa tosi paljon. Mä pidän Suomen luonnosta, kulttuurista ja elokuvista. Olen jo katsonut muutama Aki Kaurismäen elokuvia, esimerkiksi Kauas pilvet karkaavat ja Mies vailla menisyytä, ja mä pidän siitä. Mä luulen, että se on todella tärkeä opiskella kieli ja olla mielenkiintoinen maan kulttuurista, jossa sinä asut. Toivottavasti tämä video oli mielenkiintoista sulle. Jos huomasit virheitä puheessani, voit kirjoittaa kommentteihin, mitä minun pitää korjata, koska se on tärkeä mulle. Se auttaa minua oppia. Jos olet kiinnostunut mun kanavasta, olkaa hyvä, pistä tykkäys, jos sinusta se oli kiva video. Kiitos paljon kun katsoit. Mukava päivä ja moi moi!